Tervetuloa Alphalandiin, hyvät naiset ja herrat. Hyvää kesää teille. Mä oon lihonnut kesän aikana. Hyvä niin. Kesän aikana pitää ottaa vähän kiloja. Mutta mulla on tänään erittäin mielenkiintoinen vieras. Janne Lehtonen, mun kollega, on paikalla. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos, että sä tulla. Jannella on erittäin mielenkiintoinen tausta. Sä oot ollut erikoistoiminnan osastossa tuolla puolustusvoimilla ja pyörinyt ympäri maailmaa niissä kengissä, joten tullaan pureutumaan siihen. Mutta ennen kuin mennään asiaan, niin miten sun kesä on mennyt? Hyvin on mennyt, pelkkä aurinko. Kiireistä ainakin ollut. On kiireistä ollut ja monta projektia päällekkäin, mutta nyt rupeaa pikkuhiljaa helpottaa, että olen saanut koulun pakettiin ja päässyt vihdoinkin aloittaa tuon prankkari duunin kunnolla ja sitten jäikin heti kesälomille. No se on oikein. Avattiin CrossFit Voima tuossa muutama viikko niin sitten. Mä menisin just sanoa, että kaiken tämän opiskelun lisäksi ja sitten sä vielä rakennat taloa samaan aikaisesti ja avasit sitten tuommoisen pienen projektin kuin CrossFit-salin tuonne Keravalle, niin kyllä. Kiireistä on vissiin ollut. Kiireistä on ollut, mutta onneksi on hyvät kaverit siinä, jotka on kanssa kollegoita, niin niiden kanssa avattiin tosiaan CrossFit-voima Keravalle ja hyvältä näyttää. Mitäs se on lähtenyt käyntiin? Se on lähtenyt hyvin käyntiin. Meillä on nyt niin kuin heinäkuun aikana ollut paljon kokeilutunteja ja alettiin 8. päivä pyörittää normitunteja, vodeja siellä ja sitten elokuussa starttaa on-rampit. Kaksi on-rampia meni niin kuin oikeastaan aika nopeasti meni niin kuin täyteen ja vaikuttaa tosi hyvältä kyllä niin kuin tämä alku. Että. Mun täytyy sanoa, mä en ole vielä päässyt käymään siellä paikan päällä, mutta tosi siistiltä näyttää sali. Sen verran mä CrossFit-bisneksestä tiedän sen, että nykyään niin saleilta vaaditaan paljon enemmän kuin mitä 5-10 vuotta sitten, niin nykyään vaaditaan nimenomaan just sitä siisteyttä ja sitä jonkinnäköistä särmää siinä. Ja mun mielestä tuossa löytyy sitä, mitä mä oon kuvia ainakin katsellut. Se todella hyvältä. Se oli lähtökohta, kun lähdettiin tekemään salia. Et siinä on niinku, asiakkaalla olisi niinku hyvät puitteet. Siellä on suihkut kunnossa ja sitten se, mikä me ollaan kaikki perheellisiä. Me on pieniä skidejä kaikilla omistajilla. Ja joita meitä on 3 kappaletta, niin se on tosiaan, lapsiparkit puuttuu aika monesta CrossFit-salista silleen, että niin kuin lapset ei viihdy, niin se oli niin kuin meillä lähtökohtana se, että siellä niin kuin koko perhe, meillä on makea launchi siellä isä voi esimerkiksi katsoa, kun äiti treenaa alhaalla ja skidit on saman lastenhuoneessa leikkimässä, niin perhe viihtyy ja toivottavasti viihtyy treenaajat myös niin kuin treenin ulkopuolelle, että se oli lähtökohta. Toi on hyvä, että osataan ajatella just niin kuin, ehkä niin kuin sen oman kokemuksen kannalta, että mitä on puuttunut sieltä, missä on itse treenannut tai näin, niin on tajunnut sen, että just perheellisenä niin ne asiat puuttuu. Koska ei sitä välttämättä ajattele, jos ei sulla ole lapsia, niin sä et ajattele sitä, että okei, noi asiat puuttuu sieltä. Ja näin pois. Keravallahan on kumminkin paljon niin kuin perheitä, jotka, joilla on lapsi tai lapsiperheitä. Niin joo, siellä on alueita, missä on tosi paljon niin kuin lapsiperheitä ja omassa niin kuin kaveripiirissä tai tuttavapiirissä on paljon semmoisia, ketä haluaisi harrastaa CrossFittiin, mutta kun ei pysty just sen takia. Tai sitten ne harrastaa, mutta sitten ne käy niin kuin eri aikaa esimerkiksi puolison kanssa. Aluksi toinen menee 5 tunnille ja toinen sitten menee 6 tunnille ja kikkailee illat silleen, että pääsee treenaamaan. Joo, se on vähän vaikeeta. Se on joo, että se olisi niinku mukavampi, että sit koko perhe pääsee kerralla sinne tunniksi. Teidän pitää järjestää vielä silleen, että siellä niinku tehtäisiin lapsille vielä ruokaa siellä paikan päällä. Se olisi niinku se seuraava askel. Joo. Mutta hei, kuvista on ainakin näyttänyt tosi siistiltä ja on näyttänyt siltä, että ekasta päivästä saakka niin on pyörinyt porukkaa siellä. Että mitä mä oon seurannut somessa, niin kyllä siellä porukkaa on riittänyt. Mielenkiintoa on kyllä niin kuin ollut salikohtaa, että se on, täytyy pitää sormet ristissä, että homma jatkuu ja kyllä mä vahva usko on siihen kyllä, että saadaan hyvä jengi sinne.
Mulla on myöskin vahva usko siihen. Teillä on hyvä porukka ja tota, mä kyllä uskon, että ihmiset tykkää teistä niin kuin siinä mielessä, että näin. Ja ennen kaikkea, niin kun mä tiedän, että se alku ei ollut ihan helpoin teillä siinä. Siinä tuli monia mutkia matkaan, niin toivon teille onnea. Joo, se on totta. Omasta niin kun aikataulusta poiketen niin avattiin 2 kuukautta myöhässä. Meillä oli tarkoitus avata toukokuussa. Päästiin nyt niin kuin heinäkuun alussa avaamaan. Meillä oli siellä tota, vähän lupa-asioiden kanssa, jouduttiin hakemaan rakennuslupaa ja kaiken näköistä, mitkä sitten venytti sitä ne hommaa. Tuli vähän myöhässä mieleen sitten. Niin, kyllä me osattiin niin kuin varautua niihin, mutta sitten siinä tuli niin paljon semmoisia muuttuvia tekijöitä taas niin kuin kaupungin puolesta, että mitä sitten kaikkea muutostöitä piti tehdä sinne, vaikka ei pitänyt tehdä. Ja tota, ne sitten viivästytti sitä hommaa, mutta jossain kohtaa vähän saattoi harmittaa, mutta nyt tuntuu siltä, että se on nyt ainakin ansattu paikka. Että joka aamu, kun no sinne menee, niin sitten on silleen, että niin, vitsi, että on makea, että ne omalle salille. Kyllä, että ei asiat mennyt ihan niin kuin silleen kädenkäänteessä ja liian helposti. Niin. Just näin. Mutta hei, mennään asiasta taaksepäin. Sulla on, niin kuin mä tuossa jo alkuajan mainitsin, niin sulla on tosi mielenkiintoinen tausta. Itse asiassa niin sä oot elänyt sen elämän, mikä mun piti elää mun mielessäni pikkupoikana, niin mä ajattelin just, että mä eläisin samantyyppistä elämää kuin mitä sä oot elänyt. Mutta kerro sä siitä enemmän. Eli sä kaikki lähti siitä, että sä hait taistelusukeltajaksi Inttiin. Sä et ollut varusmies aikana siellä. En ollut. Niin. Missä sä kävit varusmiespalvelu? Mä olin tuota, miinalaiva Pohjanmaalle, okay. varusmiespalvelukseen ja tuota, sinne jäin sitten duuniin. Mä hain itse asiassa tuota, 2003 hain sitten taistelusukeltaja kurssille. Ja tuota, sen jälkeen mä kerkesin olla vuoden laivalla töissä, mistä sitten pääsin siihen taistelusukeltaja kurssille ja kävin sen. Ja sitten siellä alettiin kasaamaan tämmöistä erikoisjoukkoryhmää. Aikaisemmin siellä pyöri tämmöinen tota, niin kuin valmiusryhmä taistelusukeltajien kokoonpanossa, mitkä oli palkattu henkilöstöön. Ja tota. Oliko tämä niin kuin, silloin tämä vasta syntyi tämä idea, niin kuin, että Suomella pitää olla tämmöinen valmiusryhmä, niin kuin oma ammattiosasto? Niin kuin kyllä se on jo aikaisemmin syntynyt ja se oli tavallaan jo silloin niin kuin voimissaan, mutta siitä tavallaan se, niin kuin se iso kehitys vasta lähti. Kauan tämä on ollut, koska tämä on mulla, siis mä tapasin Robinin, meidän yhteisen kaverin, niin just palolaitoksen kautta ja silloin mä kuulin ensimmäistä kertaa, että Suomella on ylipäätänsä edes olemassa joku tuommoinen erikoisjoukkoryhmä, niin kauan tämä on ollut olemassa? Tai tiedätkö, se on, kyllä sä varmaan sen historian tiedät, mutta joo, tota, se on ollut kyllä, niin kuin, siis 80-luvulta jo alettiin tällaisia rynnäkkösukeltajia kouluttamaan. Ja se on ollut siitä lähtien, mutta semmoinen niin kuin selkeä erikoisjoukko, semmoinen niin kuin tavoitteellinen treenaaminen on alkanut vasta 90-luvun puolella. Ja se, että 89 muistaakseni Suomesta lähetettiin tiettyjä henkilöitä tuonne Navy SEAL-kurssille, mistä sitten haettiin sitä oppia. Ja se on vielä tänäkin päivänä aika lailla samanlainen se peruskoulutus Suomessa, mikä sitten niin kuin Navy SEAL-kurssilla on. Tietysti on semmoisia alueellisia eroja, että niillä on vähän enemmän sitä hiekkarantaa ja vähän lämpimämpää ja kaikkea muuta. Että sit sitä on taas sovellettu tähän Suomen kylmiin olosuhteisiin. Että sit meillä on taas talvikoulutusta huomattavasti. Että sama aika, mutta kylmemmässä vedessä. Niin kyllä. Kovempi hetki. Siitä en tiedä, mutta tota, siis sitä on niin kuin koulutusta muokattu niin kuin Suomen tarpeisiin sopivaksi. Että, ja siitä on sitten syntynyt tämä meidän oma taistelusukeltajakoulutus, mutta peruskoulutuskausi on lähes samanlainen, varsinkin allaskoulutukset ja kaikki tällaiset, niin joo, tuotu suoraan Jenkeistä. Että
Ja siis, korjaa jos mä oon väärässä, mutta tämä erikoistoiminnan osasto, missä sä palvelit sitten niin kuin varusmiespalveluksen, anteeksi, tuon taistelusukeltajakoulun jälkeen, niin se on sitten vielä erillinen tästä vai? Joo, siis se on täysin oma yksikkö. Se on ammattiyksikkö, missä on pelkästään sitten niin kuin ammattisotilaita töissä. Ja niillä on selkeä tavoite treenata Suomen niin kuin kriisitilanteisiin ja ulkomaanoperaatioihin ja sitten poliisille ja virka-apua ja tällaista. Jos puhutaan koulutuksesta vähän, aloitetaan siitä niin kuin, tai lähdetään siitä, että mitä ero on taistelusukeltajan koulutuksessa ja sitten erikoistoiminnan osaston niin kuin koulutuksessa. Et onko se niin, että se peruskoulutus tulee sieltä taistelusukeltajakoulutuksesta? Joo, joka se sitten, on kaikki joka henkilöt, kaikki niin kuin operaattorit, ketä on töissä siellä. Eli operaattorit tarkoitan niitä, ketä on ryhmissä, niin kaikki ne henkilöt on käynyt taistelusukeltajakurssin. Tai sitten jos tulee jostain muualta, kaikilla on vapaa haku, sinne oot sitten siviilissä tai oot sitten puolustusvoimissa valmiiksi, niin voi hakeutua erikoisjoukkoihin aina. Mutta se koulutus lähtee siitä, että käydään aluksi tämmöinen erikoisjoukkokurssi, mikä kestää tietyn aikaa, ja sitten erikoisjoukkokurssilta, jos et ole käynyt taistelusukeltajakoulutusta, niin sitten sut lähetetään taistelusukeltajakoulutukseen. Eli tämä sitten kestää muutaman vuoden, tämä koulutusvaihe. Ja mitä tämä erikoisjoukkokurssi pitää sisällään? Siis siellä on ihan, jos sanoo perseestä perämoottorin juttuja, että siellä on tosi paljon asioita. Ja se on niin kuin vuoden tiukka koulutuspaketti, missä käydään kaikki niin kuin erikoisjoukkotehtävien osa-alueet läpi. Ja ihan yksittäisiä askelmerkkejä myöten niin käydään siellä, että sieltä on sitten helppo hypätä tavallaan ryhmiin töihin. Ja anna vähän esimerkkejä, että mitä niin kuin siellä käydään läpi, jos on, kun sä puhuit, että siellä käydään niin kuin näitä erikoisjoukon osa-alueita läpi, niin mitä nämä sitten on? Perusryhmän jäsenen tehtävät, niin tärkein on varmaan ampuminen. Et sun pitää osata ampua erikoisjoukossa kohtuu hyvin, niin sitä käydään tosi paljon siellä läpi. Erilaisia aseita ja asejärjestelmiä ja henkilökohtaisia aseita. Ja sen jälkeen siellä on kaikki laskuvarahyppää, ketä on Suomen erikoisjoukossa töissä. Siis tuolla armeijan erikoisjoukoissa, niin siellä käydään hypyt läpi, hyppykoulutus. Sitten siellä on kaiken näköistä, että siellä on helikoptereiden kanssa ja ajoneuvojen kanssa ja kaikki mitä siihen työhön liittyy, niin kuin tuollaisia erikoisjoukkotehtäviä, niin käydään siellä läpi. Okay. Se on tosi tiivis paketti, mielenkiintoinen vuosi, ja jos sinne menee, niin no ei varmasti, ainakaan tule tylsää, mutta joo. Se on sitten se, minkä takia mä sieltä lähdin, niin syö tosi paljon aikaa. Se on niin sanotusti poikamiehen unelma duuni ja siellä on paljon perheellisiäkin kyllä, mutta se on raastavaa, kun on paljon pois kotonta. Ja niin, mä voin kuvitella, että se niin kun niiden taitojen ylläpitäminen, niin se vaatii tosi paljon aikaa ja paneutumista siihen, niin se varsinkin sitten, kun kertyy lapsia ja vaimo, niin se on vähän raastavaa olla sitten poissa kotota niin paljon. Joo, se on pääsyy, minkä takia mä lähdin sieltä pois. Okei, eli mitä tapahtuu tämän erikoisjoukkokurssin jälkeen, kun sä oot käynyt sen peruspaketin siellä? Että joo, eli se tavallaan koulutus menee silleen, että jos olet valmiiksi varusmiehenä esimerkiksi käynyt taistelusukeltajakoulutuksen, niin sen jälkeen, jos hakeudut erikoisjoukkotehtäviin, niin sut lähetetään sinne erikoisjoukkokurssille. Eli koulutus jatkuu toisen vuoden. Mutta kaikki on ammattilaisia ja tienaa rahaa siitä, ja että se on niinku sitten, siellä ollaan niinku töissä, että se ei ole mikään varusmieskoulutus. Ja sitten taas, jos hakeudut ulkopuolelta, niin sitten se menee toisinpäin. Eli sä käyt aluksen erikoisjoukkokurssin. Ja sitten jos sovellut tehtäviin sen jälkeen vielä, että et ole pudonnut sen koulutusjakson jälkeen ja hakeudut sen jälkeen sitten taistelusukeltajatehtäviin, niin sitten sinut lähdetään taistelusukeltajakoulutukseen. Mm. Mua,
monellahan tulee ensimmäisenä mieleen se, että se koulutus on fyysisesti hyvin rankkaa. Ja varmaan moni ajattelee ensimmäisenä sitä, että kestääkö fysiikka. Onko se fyysisesti se rankin osuus vai onko se kenties korvien välissä se rankin osuus? Rankin osuus on ehdottomasti korvien välissä ja sitä testataan niin kuin siellä tosi paljon. Millä se on niin kuin, siis siellä on ihan laidasta laitaan kuntotasosta niin kuin, riippuen niin kuin tai jos katsotaan kuntotasoa niin kuin äijien keskuudessa, niin se on ihan laidasta laitaa ukkoja, mutta se, että suurin siinä on se korvien väli just, että siellä niin kuin, varmaan rankin osuus on just se taistelusukeltajakurssi, että siellä sitä testataan eniten. Okay. Ja altaassa aika pitkiä koulutusjaksoja ja sitten on niin kuin tämmöisiä kaikki jumppia ja testejä ja kaikki muita, missä sitten fyysisesti koetellaan, niin aika moni luovuttaa siinä koulutuksen aikana tai sitten ainakin kouluttajat pyrkii siihen, että luovuttaisi. Niin se on ehdottomasti se korvien välissä. Ja sama tällä erikoisjoukkokurssilla, että ihan pääsykokeista lähtien, niin sieltä testataan sitä korvien väliä, että se on se tärkein. Että äijät istuu sitten ryhmiin ja on semmoisia tiimipelaajia, ihan sama kuin palokunnassa, että se on fyysisesti rankka duuni, mutta myös vaaditaan korvien väliltä, että sitten pystyy toimimaan tietyissä tilanteissa. Joo, ja sitten siis fyysisesti se ei vaadi huippukuntoa, tai niin kuin jos puhun brankkariin ammatista, niin sehän ei vaadi huippukuntoa, sun ei tarvitse olla mikään triatlonisti tai maratonari tai mikään erityisen niin kuin lahjakas fyysisesti. Se riittää, että sulla on tietty semmoinen perustaso olemassa, minkä sä voit saavuttaa työllä. Eli kun sä oot jonkun verran pitänyt itsestäsi huolta ja ollut kiinnostunut ylipäätänsä tämmöisestä fyysisestä kulttuurista, niin luultavasti sä pärjäät sillä. Mutta sitten just toi, että se on se korvien väli, joka on se niin kuin rankempi osuus siinä, että kun työpäivät saattaa olla pidempiä ja tapahtumaa saattaa olla ja muuttuvia tilanteita, niin varmaan ne asiat on sitten ne, jotka merkkaa. Joo, just se. Ja sitten tarvittaessa, kun sitä tilanteet vaatii, niin sä pystyt ottamaan se 110% itsestäsi, että on se sitten niin kuin prankkariduunissa tulipalo. Saattaa olla, että on ollut just pitkä ambulanssivuoro takana tai on tulossa ja sitten sulla tulee joku eldis jossain, niin sitten sun on pakko ottaa se 110%, että siellä kannattaa letkulaukkua ja kaiken näköistä sitten kuudenteen kerrokseen, stadiska ei välttämättä ole hissejä, niin silloin ne pitää heilahtaa muutamassa minuutissa sinne yläkerroksiin, mutta sen takia sä otit se käsisammuttimen silloin kerran, kun oli se ullakopalo. Se oli. Mä yritin hoitaa, että ei tarvitse kantaa niitä letkulaukkuja. Hyvä. Joo. Joo. Se ei sillä sammunut. Ei se sammunut sillä. Että joo. Yritys oli kova. Siellä palo koko katto sen jälkeen. Joo. Joo. No niin. Mut nyt kun sä oot pyörinyt kumminkin niin kun molemmissa maailmoissa, niin ootko sä huomannut minkäännäköisiä yhtäläisyyksiä niin kuin porukassa, prankkarissa ja tuolla? No, täytyy sanoa, että en ole kyllä. En ole kyllä siis ihan samanlaista jengiä. Niin on ero, että huomannut? En ole eroja huomannut, että ihan samanlaista jengiä, yhtä kieroutunut mielikuvitus kaikilla. Että se on varmaan just se ryhmäduunin niin kuin, tai se ryhmän dynamiikka, mikä on molemmissa paikoissa, niin on se juttu, että se on ihmiset niin samanlaisia tavallaan. Niin kuin, ja sitten se, niin se sporttitausta näkyy aika hyvin siinä, että kaikki on harrastanut liikuntaa, on ryhmäliikuntaa tai kamppailu-urheilua tai jotain muuta, niin sitten on semmoinen niin tietynlainen moodi siihen duunintekoon ja humoritajuja. Sitten mä oon niin kuin huomannut myös se, että kun mä oon tutustunut suhun ja muihin, joilla on samanlainen tausta kuin teillä, niin mä oon huomannut sen, että yksi yhtäläisyys on, että siellä ei kukaan ota asioita hirveän vakavasti. Niin kuin,
semmoisia normaalia asioita, mitä niin kuin monet ihmiset ottaa kenties paineita asioista, niin siellä ei oteta hirveän vakavasti. Siellä kilpaillaan kaikesta, paitsi siitä, että kuka on taitavin työssä. Kyllä, joo. Se on vähän semmoinen, että kaikki on silleen, että en mä tätä osaa, osaat sä, en mä osaa tätä. Joo, kyllä. Mutta se on varmaan just se, että se on niinku, se on tavallaan toi duuni on semmoista, että siinä on niinku se, siinä näkee tietynlaisen juttu, ihan sama kuin tässä tota, brankkariduunissa. Mm. Ja varmaan niin se, kans haetaan niinku semmoista tietyn tyyppistä ihmistä sinne, joka ei välttämättä ota stressiä ihan ensimmäisenä asioista. Joo, just näin. Ja tota, se just kun tuossa on nähnyt tietynlaisia juttuja, niin se, että sitten osaa ottaa näistä oman arjen pikku haasteista, niin osaa ottaa semmoista stressiä, että tota, jollain on asiat helvetisti paljon huonomminkin. Just näin, ja ehkä osaa myöskin niin kuin arvostaa eri tavalla niin kuin jotain tiettyjä pieniä asioitakin niin kuin normielämässä. Näin. Hei, tota, sä olit kumminkin, kauan sä olit erikoistoiminnan osastossa? Mä kerkesin olla 12 vuotta siellä. 12 vuotta? 13 vuotta jo yhteensä puolustusvoimissa. Ja se myöskin vei sut Afganistaniin, niin itse sotaan, vai? Joo, muutaman kerran tuli yksikön puolesta käytyä siellä. Että mikä teidän tehtävä on siellä, niin kuin Afganistanissa yleensä? Mä en tiedä, voiko siitä edes puhua, mutta kysyn nyt näin kumminkin. No siis tota, eihän mä voi sitä niin kuin ihan sanoa, mikä on erikoisjoukkojen tehtävä Afganistanissa, mutta sinne lähdettiin tekemään jotain tiettyä hommaa. Et se on vähän erilainen kuin rauhanturvatehtävät, että siellä lähdetään normaali rauhanturvatehtävissä, lähdetään näyttää sitä lippua ja siellä on aina ne tietyt tiimit pyörii siellä, tekee sitä tiettyä juttuja. Mutta tota, sitten taas kun erikoisjoukot lähtee, niin niillä on selkeä niin kuin päämäärä tehtävä siellä ja sitten käy tekemässä siellä se hommansa ja tulee pois sieltä. Että operaatio tuli sinänsä vähän lyhyempi kuin normaali rauhanturvatehtävät, mitkä on niin kuin puolesta vuodesta vuoteen. Me oltiin sitten muutamia kuukausia siellä että alueella. Että ne oli niin kuin 2 kuukaudesta 6 kuukauteen. Mutta onko ne niin operaatiopituudet? Pääasiassa tiedostelutehtäviä vai minkälaisia? Ihan sekä että. Joo. Ihan just tiedustelutehtäviä ja sitten oli tota, tietynlaista tällaista niin kuin maalittamista ja muuta mikä noihin erikoisjoukkotehtäviin liittyy. Niin. Millä tavalla niin kuin erikoisjoukkotehtävät poikkeaa no, niin kuin tämmöisen conventional army tehtävistä? No se on niin kuin pienryhmätoimintaa. Et se on pienillä ryhmillä tehdään just esimerkiksi erikoistiedustelua, niillä on vähän erilaiset kalustot. On sitten paljon kamerakalustoa, on pimeällä pystytään ottamaan kuvia ja kaiken näköistä, että se on sitten on tällaista suoran toiminnan tehtävää, että on sitten siihenkin kalustoa ja pienryhmällä pystytään tekemään niin kuin tällaista tuhoamistehtäviä ja sitten me liikutaan eri menetelmillä paljon, että tai me, eihän mä siellä enää ole duunissa, mutta ne ketä siellä on duunissa, niin tota, ne liikkuu eri menetelmiin. Niin kuin alussa puhuin, että taistelusukeltajat pystyy menemään veden alla ja kaikki pystyy hyppäämään lentokoneella ja lentokoneesta ja sitten tota, paljon liikutaan helikopterilla paikasta toiseen, tullaan köysiä pitkin alas sieltä, että riippuu ihan tehtävästä, että millä mennään. On tosi paljon erilaista ajoneuvokalustoa. Niillä pystyy, kaikki pystyy liikkumaan kaikella ajoneuvokalustolla. Ja, et se on tosi paljon koulutusta erilaisiin vispilöihin, millä sitten pääsee liikkumaan. Paikasta niin, toiseen. Et varmaan se liikkuminen on se niinku yksi pääjuttu siinä, että pieni porukka pystyy liikkumaan sillä menetelmillä, mitä se tehtävä vaatii. Ja se on aina se sama
ketä pystyy myös sitten toimimaan siellä kohteessa, että on se sitten tiedustelutehtävä tai tämmöinen suoran toiminnan tehtävä, niin ne pystyy myös tekemään se homma ja tulee nopeasti pois siltä. Pelkäsit se koskaan kuolemassa? No välillä vähän jännitti. En mä nyt voi sanoa, että pelkäs, mutta kyllä sitä välillä miettii. Että... Voitko kertoa, minkälainen tilanne se oli? No lähinnä Afganistanissa oli muutama semmoinen tilanne, mitä miettii. Että ei siellä nyt ala miettimään perhettä läpi ja kaiken näköistä, että onko nyt... Niin, sille ei löydy aikaa siellä, niin. Kun on niin sanotusti duunissa kiinni koko ajan, ja se saattaisi haitata sitä työntekoakin, että jos kauheasti rupeaa miettimään asioita, se on silloin, ei pysty enää lähteä niille tehtäville, mutta kyllä siellä välillä oli semmoisia tilanteita, että miettii, että mitähän tästä kikkaillaan itsemme ulos. Että jotain pitäisi tehdä. Kyllä, jotain pitäisi tehdä nopeasti pois. Onko kellään ideoita? Joo, kyllä siellä muutama oli semmoinen. Mutta sä et pysty yhtään enempää kertoa niistä, että mitä siellä tapahtui? No siis oltiin tehtävällä, yksi oli esimerkiksi semmoinen, että oltiin tehtävältä lähdössä pois. Sitten meidät oli tavallaan niin kuin jo saarrettu sinne, että tiedettiin, että tuo ulkopuolella on sitten viholaisia. Että lähdettiin pois sieltä tehtäväalueelta ja yksi meidän autoista ajoi sitten tievarsipommiin ja muutama loukkaantui siinä tievarsipommissa ja tiedettiin, että ne on ottamassa meitä loppujengiä siellä vastaan. Ja sitten meidän piti evakuoida nämä loukkaantuneet siellä, niin sitten mietittiin, että mitenhän tästä päästään kikkailtua pois tästä tehtävästä. Mutta sitten tuli ulkopuolista apua sinne, ketä myöskin ajoi sitten tievarsipommiin kyllä, mutta tarpeeksi, kun siellä tavallaan erikoisjoukot, kun on jossain tuommoisessa tilanteessa saaroksessa, tai, niin kyllä sinne niin kuin apua tulee aina ulkopuolelta ja muilta valtioilta, että päästään noista tilanteesta pois, vaikka väkisin, mutta se on loppu hyvin, kaikki hyvin. Oliko pitkiä sekunteja? No joo, tietyissä kohtia oli. Mutta sitten se koko irtaantuminen kyllä kesti useita tunteja, että sinänsä kyllä, että ei, sekunneista ei ollut silloin kyse. Jos sä ajattelet sitä tilannetta, niin mikä oli se syy, että niinku ilmeisesti kaikki selvisitte hengissä, että muutama loukkaantui siinä vai? Mikä oli se syy, että miksi te selvisitte, johtuuko se siitä ryhmädynamiikasta, että kaikilla on niin selkeä tehtävä tiedossa. Kaikki tietää tasan tarkkaan, miten toimia siinä. Kukaan ei mene paniikkiin vai mikä se oli? Kyllä se on sekin ja sitten se on niinku se koulutustausta on kanssa se, että kaikki niinku tietää. Kaikki on semmoisia niinku ajattelevia yksilöitä, ketä pystyy toimimaan tuollaisessa tilanteessa. Ja sit tulee niinku, se ei ole semmoista se erikoisjoukkotoiminta, että siellä yksi vaan käskee, mitä tehdään. Vaan siellä niin kuin kimpassa mietitään, mikä olisi paras ratkaisu, miten tästä pääsee pois. Et vähän niin kuin taas vertaan palokuntaa, niin aika samanlaista toimintaa, että siellä ei ole ainoastaan se paloauton kessu, ketä käskee, vaan siellä niin kuin mietitään kimpassa, että mikä tähän homma olisi se paras ratkaisu, niin sillä se homma toimii. Ja varsinkin tuossa tilanteessa oli semmoinen, että meillä oli tavallaan aikaa miettiä siellä, että mikä tässä on nyt paras ratkaisu päästä pois tilanteesta. Ja sitten siinä on tietysti sitten pelotevaikute, niin kun, että meillä on aika monen kalusto siellä ja oli paljon ukkoja, kyllä vaikka niin kun pienissä ryhmissä liikuttiin, mutta meillä oli useampi ryhmä siinä tilanteessa mukana. Niin meillä on semmoiset ajoneuvot ja niissä on tietyt aseet päällä ja muuta, niin siinä on aika monen pelotevaikute, että no kyllä, sit, kun me lähdettiin sieltä pois, niin päästiin myös pois sieltä. Joo. Oletko koskaan miettinyt tai kysynyt, että miten sun kotiväki, eli sun vaimo, sun lapset taisi olla niin pieniä vielä siinä vaiheessa, kun sä olit tuolla. Ne ei välttämättä tajunnut, että missä sä oot, mutta miten sun vaimo on ottanut tämän asian tää kotona. Koska varmasti se saattaa olla myöskin
ehkä hänelle jopa vaikeampi paikka kuin sulle siellä itse paikan päällä. Joo, kyllä se on itse asiassa vaikeampi paikka. Että mä oon nyt päässyt maistelle sitä, kun vaihtuu vaimon kanssa roolit silleen, että vaimo on nyt semmoisessa duunissa, missä sille on tullut reissuja, niin mä oon ollut kotona lasten kanssa, niin täytyy sanoa, että se on huomattavasti vaikeampi. Mutta sitä ei ammuta kumminkaan se reissuissa. Niin, kyllä. Mutta joo, siis kyllä silloin kun lähdettiin reissuun, niin siitä puhuttiin paljon. Puhuttiin paljon, mitkä on, niin kuin, mitä voi sattua ja mitä sitten jos sattuu, niin mitä sitten tapahtuu. Ja, et kyllä niin kuin kaikkeen oli varauduttu. Ja se, että minkä ainakin omalle vaimolle silloin kertoo, että jos se mitä lehdissä kirjoitetaan, niin ei välttämättä ole tosiasia. Että jos se kirjoitetaan lehdissä, niin se ei ole sitten tapahtunut meille. Ja sitten kun me oltiin Afganistanissa, niin tosi paljon oli niin kuin lehdissä juttu, että suomalaiset on ollut siellä kontaktissa ja on sattunut sitä sun tätä, mutta se helpotti kyllä kotioloja siinä, että kun sieltä kuitenkin pyritään aina soittamaan ensiksi ennen kuin se pääsee lehtiin, niin, niin. Että jos se on lehdessä, niin se ei ole ainakaan mulle sattunut mitään. Mutta hirveän isoa meteliähän noista ei varmaan pidetä, että mitä siellä? Ei pidetä, joo. Kyllä valtaosa niistä uutisista, mitä siellä tapahtuu, niin ei kyllä päädy tänne suomalaisten korviin, että ellei siinä ole sit suomalaisia mukana, niin sit saattaa tulla, mutta päivittäin tapahtuu asioita, mutta ei tosiaan tänne lööppeihin löydy. Mm. Joo, varmaan tuommoinen ryhmä, niin kuin mä vertaan taas palokuntaan, joka ei ole sama asia, mutta tietyllä tavalla kumminkin on sama asia, niin varmaan aika tiiviiksi porukka hitsaantuu tuommoisten niin kuin kovien kokemusten myötä. Joo, kyllä. Kyllä jokainen kokemus tiivistää sitä porukkaa entisestään. Että kyllä niitä vielä, vaikka suurin osa siitä porukasta on lähtenyt jo tavallaan erikoisjoukkotehtävistä pois, kenen kanssa mä oon siellä palvellut, niin silti pidetään niin kuin tosi paljon yhtä ja ollaan tiivisti yhteydessä niin kuin päivittäin, että kyllä se on niin hitsautunut porukka, että mä luulen, että me ollaan tuo vanhana parruunakin vielä. Joo, istutaan kahvilla kimpassa. Mä voin kuvitella sen, että se on niin kuin semmoista ja se on varmasti myös se, joka tekee siitä vaikean siitä niin kuin lähtemisestä tuommoisesta porukasta. Joo. Et se duunihan saattaa olla helppo jättää, mutta se porukka on vaikea jättää. Joo. Ja ne jutut siellä ja kaikki nämä. Niin... Kyllä. Joo, se oli yllättävän vaikeaa itselle lähteä siitä porukasta. Että vaikka oli ihan selkeä päätös, että nämä ei voi niin kuin jatkuakaan. Että mä en niin kuin ole enää näin paljon pois kotonta. Että ei ole sen arvosta, että menettää tavallaan niin kuin lasten vuosia siinä, että sä oot vaan niin kuin teet tavallaan duunia koko ajan ja oot pois tuolla harjoittelemassa sotimista. Niin se ei ollut sen arvosta ja itsellä oli selkeä päämäärä siinä, että mä halusin niinku palokuntaa. Ja niin sä tiesit sen jo siinä vaiheessa? Kyllä mä tiesin jo. Joo, sen takia mä lähinkin, että ikä alkoi tulee vastaan siinäkin puolessa, että et pystyy hakeutumaan enää niinku stadin kouluun. Niin, teillä on vissiin aika paljon koulusta ulkomailla käyttää treenaamassa vai? On paljon vastaavien kollegoiden pohjoismaista yksiköiden kanssa, niin on tosi paljon yhteistyötä ja sitten just muidenkin Euroopan ja Jenkkien yksiköiden kanssa, niin on tosi paljon yhteisiä harjoituksia, missä käydään vaihdetaan puolin ja toisen tietämystä ja kokemuksia. Jos sä vertaisit suomalaisia esimerkiksi niin kuin, maailmalla oleviin tämmöisiin kärkiyksikköihin, niin onko suomalaiset samalla tasolla? Kyllä mä sanoin, että on samalla tasolla, joo. Suomalaisilla on toi treenimentaliteetti on aika kova. Ajaa. Et ne on niinku, ne on tosi paljon harjoituksia, niin kuin mä sanoin, että et tietyt yksiköt on taas semmoisia niin kuin maailmalla, että ne pystyy tekemään valintoja noiden harjoitusten suhteen. Ja ne on tavallaan niin kuin töissä siellä. Et ne myös ottaa huomioon tavallaan ne työntekijät vähän paremmin siinä, että jos on tiettyjä harjoitusputkia, niin ne ei ihan jokaisen harjoitukseen mene, mutta suomalaiset on taas niin kunnianhimoisia siinä, että ne ottaa kaikki harjoitukset, mitä on vaan tarjolla. Niin. Ja sitten painetaan laikka punaisena tuo vuodesta toiseen. Ja sen takia on aika kovalla tasolla se suomalaiset yksiköt.
Ja kyllä mä sanoin, ihan samanlaisia äijiä on jokaisessa maassa, jokaisessa yksikössä, että jotkut vaan painottuu tiettyihin asioihin ja jotkut tekee taas, niin kuin, on taas niin kuin laajempi skaala siinä, että mitä ne tekee. Et esimerkiksi suomalaiset on painottunut aika paljon tähän niin kuin talviolosuhteisiin ja muihin tämmöisten treenaamiseen. Ymmärrettävistä niin, syistä. Niin sitten jotkut yksiköt taas treenaa sitä niin kuin kerran vuodessa. Niin. Silloin kun suomalaiset esimerkiksi järjestää talviharjoituksen, niin sitten ne treenaa sen yhden tai kaksi viikkoa vuodessa sitä. Ja se on sitten siinä. Mutta kyllä ihan samanlaisia äijiä. Aika samanlaisella tasolla on kyllä. Että. Samanlainen mentaliteetti. Joo. Kun sä päätit lähteä tuolta, niin sä hakeudut myöskin yksityiselle sektorille hetkeksi aikaa turva-alan hommiin. Oliko se Afganistanissa vai Irakissa, missä olit? Mä olin Afganistanissa, joo. Ja sä teit henkilösuojaustehtäviä siellä. Miten sä sinne päädyit? No, mä päädyin sinne silleen, että mä ajattelin, että mä olisin vähän enemmän kotona. Mä lähdin pois sieltä yksiköstä ja päätin, että mä haen tuonne yksityiselle puolelle, tein semmoisia lyhyitä keikkoja. Sitten just niillä on paljon erilaista just henkilön suojausta ja turvapuolen tehtäviä. Niin ajattelin, että teen semmoisia lyhyempiä pätkiä ja saan olla enemmän himassa, mutta ei se ihan niin sitten mennytkään, että päädyin sitten Afganistanin Kabuliin Suomen suurlähetystöön töihin ja olin siellä sitten 9 kuukautta töissä. Niin sä et tiennyt silloin vielä, että sä joudut Afganistaniin? Mä tiesin, että mä joudun sinne. Sitten taas se työn pituus oli vähän auki vielä, että minkälaista pestiä mä sen teen. Ja mä tosiaan niin kuin loppuvuodesta tein sen päätöksen, että mä lähden yksiköstä joka tapauksessa pois. Että. Ja se oli 2015. Niin sitten heti tammikuun alusta aloitin sitten siellä yksityisellä puolella. Ja aloitettiin sitten siellä Suomen suurlähetystyshommat. Niin. No niin. Joo. Minkälaista hommaa se oli? Se oli ihan samaa hommaa, mitä oli tehnyt yksikössäkin. Että erikoisjoukkoihin kuuluu myös henkilösuojatehtävät. Niin se oli sitä, mitä oli treenannut ja tutulla porukalla. Vähän vanhempia operaattoreita, niin, ketä oli aikaisemmin lähtenyt. Tuttuja niin, sieltä. Joo. Se on aikaisempia tuttuja, oli sitten rajavartiolaitokselta tai poliisista tai sitten puolustusvoimista ja kaikki oli palvelu jonkun firman erikoisjoukossa aikaisemmin, niin oli sitten tutulla jengillä lähdettiin sitten tekemään niitä henkilösuojasteita. Tutut kuviot. Joo, tutut kuviot. Minkälaista henkilösuojaus tuollaisessa maassa on? Se on se on aika suunnitelmallista. Se on pakko olla suunnitelmallista siellä, että siellä jokainen päivä aina tavallaan viikko suunniteltiin etukäteen tosi tarkasti, mitä tullaan tekemään ja mihin tullaan tekemään. Ja se on ihan sotilashenkilösuojaus niin sanotusti, että varusteet ja ajoneuvot ja kaikki on sillä tasolla, että on otettu huomioon se, että jotain saattaa tapahtua. Ja ylläreitä tulee koko ajan sielläkin, että niihin pitää vaan sitten reagoida. Ja siellä on hyviä paikallisia ylläreitä? No siis hirveästi. Tuleeko niin suoranaisia hyökkäyksiä? Ei hyökkäyksiä ei. Oikeastaan tullut niin kuin meidän aikana yhtään siellä. Että kyllä niin kuin diplomaattiajoneuvoilla siellä liikutaan, niin niitä kohtaa oikeastaan jätetään rauhaan. Niin, jätetään rauhaan tai välillä on iskuja, mutta meihin ei ole koskaan ollut. Okay. Että ollut iskuja siellä, että. Ja mutta kaikki on varauduttu. Ja siellä on tosi paljon niin kuin tapahtumia silleen, että mennään näiden lähetystötyöntekijöiden kanssa paikasta toiseen, niillä on paljon tapaamisia siellä ja mennään niiden kanssa ja turvataan niiden työn tekeminen siellä. Mm.
Eikö Lähi-idän kulttuurissa ole aavistuksen enemmän niin kuin arvosteta tämmöistä niin kuin tapaamiskulttuuria, että tavataan ja näin kuin täällä meillä länsimäessä, niin varmaan sekin on se yksi syy siihen, että siellä on enemmän henkilökohtaisesti tapaamisia sitten. Joo, kyllä. Aikaista toiseen. Millä tavalla niin kuin, työskentelettekö te yhteydessä sitten paikalliseen poliisiin vai miten? Paikallisen poliisin kanssa joo, yhteistyössä ja sit tulkkien kanssa ja tosi paljon erilaisia linkkejä, kenen kanssa tehtiin yhteistyötä, ministeriöt ja paikallisen presidentin kanssa oli paljon tapaamisia ja näillä lähetystöhenkilöstöillä. Mm. Ja niiden turvapuolen kanssa tosi paljon yhteistyötä. Ja sitten tietysti niin kuin kaikkien muiden lähetystöjen kanssa oli kans tosi paljon yhteistyötä niiden turvan kanssa. Mm. Pystyykö niihin luottaa niihin, jos puhutaan niin kuin paikallisesta poliisista tai paikallisista turvamiehistä, niin kuinka suuri se luotto on heihin? Kyllä se on tosi kova. Et ne, ketä siellä niinku tekee varsinkin yksityisellä puolella sitä, niin ne on kyllä niinku ammattilaisia siinä. Ne on, siellä oli osa turvamiehistä, paikallisista turvamiehistä semmoisia, että ne on tehnyt niinku toistakymmentä vuotta sitä hommaa. Ja ne tuntee sen paikan kuin omat taskunsa ja tietää kuvion, miten se homma pyörii siellä. Niin niistä on kyllä ihan järjetön apu ilman, ettei siellä pysty toimimaankaan. Joo, voin kuvitella, että niiden kanssa pitää olla tiiviissä yhteistyössä, mutta sitten samalla mä ajattelen sitä, että tuommoisessa sodan runtelemassa maassa, niin kun siellä on varmaan aika jakautunutta se kansa, ja läpi historian siellä on ollut tosi jakautunutta se. Joo, se on ihan totta. Se kansa, niin millä tavalla niihin pystyy sitten luottamaan siellä? No kyllä niihin pystyy luottamaan. Tosiaan ihan kaikkiin siellä ei pysty luottaa, eikä kannatakaan luottaa, niin. Mutta siis niihin tavallaan, kenen kanssa on niinku tekemis tuommoisessa henkilösuojasutussa siellä, niin kyllä niihin voi luottaa, varsinkin ketä on niinku, kenen kanssa itse tekee. Että kyllä nekin on semmoisen seulan käynyt läpi ja ne haluaa tehdä sitä työtä ja se on niinku palkkatasoon nähden, mitä ne saa siitä rahaa, niin se on kyllä on hyvä, niin on hyvä raha, minkä ne siitä saa. Ja mutta sitten taas se, että ne, kenen kanssa ei ole tavallaan päivittäin tekemisissä siellä, että on joku toisen turvan niin kuin henkilöstöä, niin ei niihin pystykään, tai ei kannatakaan. Niin kuin tavallaan tietenkin. vaikka ihan samanlaista hommaa ne tekee, mutta kyllä aina itse pitää varautua siihen, että jos jotain sattuu, niin ei pysty laskemaan niiden varaan. Että noi hoitaa sen potin, niin kyllä se on ihan itse hoidettava siellä ja suunniteltava sille, että ainakin itse pääsee pois, jos jotain sattuu. Niin. Sitten sä päädyit ensiksi tuonne Pekoon, eli pelastuskouluun. Sä mainitsit jo tässä, että idea lähti jo aikaisemmin. Mistä se idea lähti? Pyssyt riitti, joo. Et mä oon Pekoon hakenut aikaisemmin 2004. Kun mä jäin inttiin duuniin. Okay. Se on ollut jo niin pitkään. Se on ollut niin pitkään, joo. Se oli tavallaan semmoinen niin kuin tietynlainen unelma. Duuni oli kans mielessä, mutta mä hain silloin erikoisjoukkoihin samaan aikaan. Ja mä pääsin myös silloin niin kuin palokuntaan ja sitten mä pääsin sinne erikoisjoukkoihin. Ja mun oli tehtävä valinta, että otanko mä sen erikoisjoukkojen paikan vastaan. Ja se oli vakituinen työpaikka, niin mä otin sitten sen vastaan siellä. Ja jätin sitten koulun ja siitä asti se oikeastaan on niin kuin vähän ollut koko ajan se alitajunnassa, että mun on pakko hakea vielä uudestaan. Kun tiesin sen, että se ei ole lopullinen eläkeduuni se erikoisjoukkojuttu, että sitähän pystyy tehdä maksimissaan niin kuin operaattoritasolla sen 15 vuotta. Että sitten alkaa tulla ikä vastaan ja pitää siirtyä seuraaviin tehtäviin. Itse en nähnyt omaa roolia missään kouluttajatehtävissä, siellä tai sitten esikuntatehtävissä, niin kyllä se oli selkeä, että mä jonnekin lähden sieltä. Ja nyt alkoi tulla sitten raja vastaan, niin kuin iän puolesta ja sitten tuli sen erikoisjoukkotehtävienkin puolesta, sielläkin tulee ikä vastaan. Niin hain sitten
samaan aikaan, kun olin... Hakee suuria rahoja palokunnasta. Kyllä. Rikkauksia. Joo, kyllä. Joo. Ja silloin kun mä olin Afganistanissa henkilösuojaustehtävissä, niin lomien aikana pystyin hakeutua. Ja pääsykokeet sattui just silleen, niin kuin sopivasti lomien aikaan, niin kaikki pääsykoen osavaiheet, niin pystyin hakeutumaan palokuntaan uudestaan ja pääsin sitten kurssille. Onneksi. Ja se olikin. Hakuhetkellä piti olla alle 33-vuotias, niin täytyi just haun aikana 33, niin rima väpättää vieläkin puolesta. Mut sä et ollut vielä liian varhaa. Kyllä. Väärennetyillä papereilla ja siis. Niin, kyllä, just näin. Loppui hyvin, kaikki hyvin. Mitäs tykkäsit koulusta? Kyllä mä tykkäsin. Se on tommosen pitkän, mutta tietyllä tavalla pitkän työuran jälkeen, niin oli hauska mennä takaisin koulupenkille. Ja sitten kun se opiskelu on niin erilaista, että se ei ollut niin kuin, se on myös sitä penkillä istumista, mutta tämä on tosi käytännönläheinen duuni. Niin paljon tekemistä ja hyvällä jengillä. Se oli niin kuin positiivinen ylläri kyllä, että kun meni Helsingin kouluun, niin se oli semmoinen niin kuin oikein itse yllätty niin kuin tosi positiivisesti. Niin, tämä jengi on ihan samanlaista, niin. Mistä mä just lähdin. Vaikka teillä oli se kusipäisi kurssi. Niin meillä ja muille on kerrottu, joo, en mä tiedä. Ja läskeet. Ja läskeet, joo. Joo, no niin, on siinäkin veritti. Kyllä, mutta kova kuntosi. Niin, hyvä. Mutta mä voin kuvitella, että tai siis, sehän on samalla tavalla pienryhmässä toimimista niin kuin sun aikaisemmassakin ammatissa. Joo, joo. Ja siinä on tietynlaisia tämmöisiä ryhmädynamiikkajuttuja, jotka varmasti oli sulle niin kuin tuttuja jo silloin niin kuin siitä, niin se ei niin paljon muuttunut enää siitä. Joo, just näin. Sitten kun oikeastaan koulun jälkeen, niin tavoitteena oli päästä sukeltaen hommiin erottaen paloasemalle. Ja vanhan taustan takia tykkää sukeltamisesta, niin nyt sitten on siellä. Ja pääsit meidän vuoroon sitten. Joo, pääsit teidän vuoroon. Niin, parhaimpaan vuoroon. Niin. Kyllä, stadin paras vuoro. Kyllä, joo. Ei ollut kyllä siisti tutustua äijään ja kuunnella sun tarinoita, niin se on ollut kyllä mulle. Mulla tulee aina semmoinen pikkupoika-fiilis, kun mä saan kuunnella ja arvostaa ja ihailla sitä, mitä sä oot saanut tehdä. Ja sitä kautta sä löysit myöskin sitten noin muut jässikät, Jussin ja Valterin, kenen kanssa te päätitte sitten perustaa salin tonne. Joo, kyllä. Jussi on meidän vuorossa kanssa. Ja Valteri on sitten niin kuin seuraavassa vuorossa. Ja Jussi ja Valteri on pitkään ollut samassa vuorossa aikaisemmin. Ja niillä on... Jussi asuu Järvenpäässä ja Valteri Keravalla. Ja mä asustelen kanssa Keravalla, niin se, että Jussilla ja Valterilla on ollut pitkään semmoinen, että ne on niin kuin ettinyt paikkaa ja sitä oikeaa hetkeä vaan, että koska voi perustaa oman salin ja pitkään crossfitin parissa. Niin... Ne on mulle puhunut siitä aikaisemmin ja joo. Sitten kun te kolme päätitte sen lähteä projektiin rakentamaan, niin mä muistan, kun mä sanoin teille, että ehdottomasti teidän pitää tehdä se. Että on niin kuin... Kyllä. Hyvä porukka siinä ja mäkin muistan. Ja näin, niin teidän pitää ehdottomasti tehdä se ja näköjään se on kannattanut, että hyvältä näyttää. On se, joo, kyllä meillä on niinku, täytyy sanoa, että on niinku synkannut tosi hyvin. Aina on, kun lähtee jotain liiketoimintaa tekemään, niin siinä aina on jotain vastoinkäymisiä. Joo. Tai on semmoista, että ei ole niinku ihan samanlainen näkemys ja joutuu pikkasen painiin ja mietin, että mikä on. Mitä siitä tulee, kun on niinku tavallaan kolme omistajaa ja kaikki on tasavertaisesti omistaa ja äänioikeus on tasavertainen, niin sitten se, että millaiset kamppailut sitten tulee, että mikä on niinku salin tavallaan se niinku ulkoasus lähtien ja kaikki brändin miettimiset, että mitä me lähdetään hakemaan, niin on niinku synkannut noiden ukkojen kanssa tosi hyvin. Mä veikkaan, että siihen kanssa liittyy se tavallaan niin kuin se teidän taustat, että
minkälaisessa ammatissa te olette, niin, niin siellä ollaan totuttu toimimaan ryhmässä siten, että siellä ei ole olemassa mitään yksittäistä auktoriteettia, joka sanoo, että miten asiat menee, vaan että kyllä. Just niin kuin sä puhuit tuossa aikaisemmin, niin kuin tuli kontaktissa, mainitsit sen, että ne niin kuin päätökset tehdään siinä yhdessä. Joo. Niin, eikä oteta stressiä niistä sen enempää. Kukaan ei ole semmoinen niin kuin henkseleiden paukuttelija, että on pakko saada oma niin kuin, oma näkemyksensä läpi tai näin, vai osaa aavistuksen verran asettua toisenkin saappaisiin ja nähdä eri suunnista niitä asioita. Joo, joo. Niin. Ja just semmoinen avoimin mieli lähtee, että se on aina kun on yksi semmoinen auktoriteettinen, ketä haluaa, että asiat menee just näin hänen tapaan, niin se on vain yksi näkemys. Että sit kun on kolme, ketä oikeasti miettii ja pureutuu aiheeseen ja hakee vähän taustalta, että meilläkin on ollut niin kuin sali ulkoasu, kun mietittiin, niin meillä oli tosi niin kuin samanlainen näkemys siitä, että mitä lähdetään hakemaan. Meillä on semmoinen niin kuin autotalliboksi jenkeissä, kun crossfittiin joskus lähdetty perustamaan, tai, niin siellä on boksit ollut semmoisia autotallibokseja, niin tämä meidän paikka oli just semmoinen ja ajateltiin, että se on paluu juurille. Tehdään semmoinen oikein niin kuin kunnon karakeboksi siitä, ja mikä on niin kuin tosi siisti sisältä, vähän karu ulkoonta. Joo, että ehkä niin kuin jos ajatellaan ihan juuriin myöten, niin silloin ne oli tosi karuja ulkoonta ja karuja sisältä. Mutta just niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin mä tykkään just siitä, että se on niin kuin, se on semmoinen karakeboksi, mutta se on samalla se on tosi siisti ja makea sisältä, että siinä on käytetty vähän kyllä. Niin kuin taiteellista silmää ja maulla tehty ne kyllä, jutut, kyllä. Niin se on, joo, näyttää hyvältä. Sisustussuunnittelija on ollut siellä mukana kanssa, Paakkari Jenni, ketä on niin kuin, okay. Se on vähän miettinyt sitä niin kuin värimaailmaa. Ja niin, että te ette ole ihan sitten omasta taskusta vetänyt sitä. Sisustusta. Meillä oli mä arvostin kyllä, että jumalauta, jätkillä on hyvä maku, että näyttää hyvältä. Kyllä. Mm. Piti siihen jo yksi. Oli tietysti omatkin daamit antoi äänensä siihen, mutta totta kai, luottiin totta kai, aika pitkälti niin kuin värimaailmassa ja kaikissa tämmöisissä, niin siihen sisustussuunnittelija tuttuu. Ja se on kyllä niin kuin tosi hyviä näkemyksiä tuli sieltä suunnasta. Ja kaikki materiaalivalennat oli sitten niin kuin meidän päätös. Mutta sitten just nämä värit ja kaikki muut, että ne on niin kuin oikeasti sit kohtaa logojen kanssa, ja mikä on tosi tärkeä niin kuin brändin kannalta, niin totta kai, se, että joka paikassa on niin kuin samat värit toistuu ja semmoiset, niin siihen piti hakea vähän ammattiapua, niin Jenni teki hyvää duunia siinä. Boksista tuli semmoinen vähän karu ulkoilta, mutta helvetin siisti sisältä, ihan niin kuin äijätkin. Ihan niin kuin äijätkin. Kyllä. Mahtavaa. Hei, kiitos kun tulit tänne, oli tosi siisti kuulla tota sun tarinaa. Mä oon kuullut paljon osia sieltä sun täältä siitä tarinasta ja näin, mutta oli tosi siisti jutella nyt näin niin kuin kasvotusten niistä asioista ja käydä ne ikään kuin kronologisessa järjestyksessä läpi. Oli makea tulla. Oli siisti kuunnella ja todellakin niin arvostan kovasti tätä sun taustaa, että vähän vituttaa, että mä saan elää sitä, kertoa sitä omana taustanani, mutta ehkä mä kerron sitten jotain muuta. Hei, kerro vielä katsojilla, mistä sut löytää Instagramista, Janetski. Joo, Janetski on Instagramissa ja CrossFit Voima. Tulkaa Keravalle CrossFit Voimaa. Niin. Heinäkuun ajan saa tulla mille tunnille tahansa, CrossFit-harrastajat. Ja kokeilutunteja pyörii myös elo- ja syyskuussa, että sinne vaan kokeilemaan. Kyllä, toivotaan, että me saadaan vielä heinäkuun aikana tämä ulos, kyllä. Jakso. Hyvä, muistakaa käydä tykkäämässä meistä YouTubessa ja joka paikassa, mihin me näitä jaetaan. Nyt olisi tavoitteena, että myöskin saadaan nämä audioversioina ulos. Ei vielä tiedetä minne, mutta niin, että se helpottaisi vähän tätä kuuntelemista. Kiitos. Moro.